Jätän tämä puhelin rauhaan nyt. Saapi vähän tuota jotta piuhaa aikaiseksi. Eilen tää asensi ilmastoon nosturi. Hallin pihalta tuota otin kuorma eilettä. Niin. Kuinka tämä kuuluu tämä ääni valtava? Valtava isostikko oli tuossa kaulalla. Joo, niin siinä oli melko seisova se ilma. Minä ajattelin, no minäpä kokkelin. Muistin tuon, minä ajattelin, kun viime kesänä en muistanut laittaa tuota. Rupeellia, niin kyllä se vain on sitä iso apu. Ei oikeastaan yhtään enempää. Tämä 21 oli lämmintä silloin. Auringonpahto suoraan. Suoraan tuota syllin. Se on iso apu. En oikeastaan sillä ilmastoa. Minä olen aikanaan lastaushommissa, oli se vesi-ilmastointi homma vai ei se. Jo puhalti suoraan ylhäältä, niin ei, no niin niskat oli niin jäykkänä. Riittää vallan mainiosti tuommoinen. Piru, en minä muista, mulla oli tarkoitus äsken käydä. Eikö nostinko minä sen koukun? Kun enää minä nostanut sen. Tippuko mua oksanpätkä löi siihen. Tivahti sitä kannakkeesta. Koukkulo. Eilen kävin tosiaan Oulussa. Elikkä nyt mitä eletään niinkö torstaita. Torstaita eletään nyt ja nyt on täällä Jällivaaran huudeilla on enraa lastaamista lastasin puhelun aikana tuossa. Niin. Käyvän viemässä tuonne lämpölaitokselle. Tää on tuonne haketusterminaali. No. Minne se tarttunut tuo ketti? Kaksin kerran mennyt tuohon koukkuun. Tai meni, kun minä väkisin sen. Eikö se käänty mulla tänne? Sivuun. Joku tähän nyt tuli tähän koukkuun. Mä meni kaksin kerran. Ketiin. Tuntuu ihan maanantailta. Tuo minä hoksasin tuota. Oliko se tiistaipäivä tuo? Asfaltilla lastasin ja siirin sitten autoa ja lakaa sen puhtaaksi tien. Se oli joka renkaan kohdalta niin asfaltit käärinnyt rullalle. Kun siinä on jarrut päällä, kato tuossa. Kun lastataan ja no takkaa se ei niinkään ollut, mutta eestä. Nippu kun työnnetään taakse, niin sehän keula nousee ylöspäin. Ja tuota, kun siinä on jarrut päällä, ja kun se nousee keula ilmaan, niin sehän vähän niinku akselit väännättää. Se akselit vähän niinku nytkähtää. Perkele oli kaivannut reijät siihen asfalttiin. Nyt se on tässä mullikossa sama homma. Vanteen reunaa myöten oli kärry tuohon sukeltanut, kun se tekee tuota sen kaavoitusliikkeen. Tällä puolella ei ihan niin paha ole, mutta tuolla vissi kyllä onko se pehmeä pito tuonne. Niin suopi.
suopi tuota tarkkailla vähän, että ei lähde ihan takki auki jostain pehmeiköstä ajamaan. Hihtasä on kaivattu. Se on kyllä jännä homma, että se on tässä Mersussa. Se on kaikki on nuo jutut, niin niitä ei voi ottaa pois. Poistaa, että tuota saisi muutettua ne erilaiseksi kuin esimerkiksi niin kuin Volvossa ja Scaniassa, että siinä ei ole käsijarru päällä, kun lastot tässä kärryssä. Ja sitten justiinsa nuo oven aukaisuhommat, että kun aukaset, että se ei laita käsijarru, niin ei, sitä ei kuulemma saa sitä hommaa. Saavi vaan noita, annan noin muissakin jo tyyppi hyväksyttyjä vehkiä. Otkos tämä kalossit lattialle. Tässä on noin paljon jo kellokin. Mulla pitää alkaa soittamaan tuota. Soittamaan sinne. Miltä kyseellistä vaan kytkimen laittaa. On kallista lystiä. Kallista lystiä on. Yhden kuukauden palakka. Yhden kuukauden palakka menee siihen tuohon. Oi. Pitääkö täältä ottaa kilometriä ottaa? Miten se oli? En kyllä muista. No, missä se on? Trippi juttu. No. Tuossa. Eikö sen pysty siitä tähänkin? Nollat. Jaa, no nollat. Tahtoo unohtua, kun noita ei ole tarvinnut 10 vuoteen mittailla kilometriä. Sieltä tulee auto, eipä mennä tuu vastaiselle seisomaan. Oi. Komiasti pölyissä. Ja sääsketju tällä riesana pyörii kajutassa. Täällä tosiaan tuon kippaamassa tuohon. Källi vareen. Melko kivisen näköinen on tuossa tuo vaara. Ei tarvitse koneita tyrkyttää nuille puille kyllä. No tuosta voisi hakata, jos vaan tarvii hakata. Mutta piti tässä olla noita puita meillä. Niitä piti olla vaikka kuin mahoton, vaikka niitä saatana ollut tukkia. Piti olla monta kuormaa, mutta ne on taas laittanut varmaan väärälle riville sen, kun se on mennyt tievarasto määrään vissiin nuo hakatut määrät. Koneet sillä näkyy olevan ja puuta levällään. Kun me taas, että ne on varmaan mennyt vinksin vonksin. Semmottiin, joo. Katsotaan mä tuolla Jallivaara nurkilla, mitä tapahtuu. Tapahtuuko mitään? No joo, nyt tästä saavutaan tuota. No tuo mikki vähän eri kohta. Nyt tästä ollaan Jällivaarassa.
vähän vähempi lunta kuin mitä viimeksi on täältä Vilimiä kuvaan. Onhan sitä 3 viikkoa vissiin aikaa. Onko sitä enää 3 viikkoa sitä taittaa olla. Silloin tulin tuolta. Joo, nyt on remonttiaika varattu ja Audille siis. Katsotaanko vielä Tundretissa on. No, siellä on melkein täyvät laskukelit vielä. Joo, kytki ja mekatroniikka remonttiaika on varattu viimeiselle viikolle. Moottoriöljyt samalle. Kyllähän se kirpas on semmoset summat, vaan no. Olihan se vähän tievossa, että se on kallis tuo DSG-laatikko, mutta kyllähän se vituuttais sun ihan rehellisesti sanottuna. Saavi jonkun kuorman ajia puita ja ei hirmu kesälomareissuja tarvi suunnitella. Kotona rillalla ja juua kaljaa kuukausi, niin eikö siinä ole jo tarpeeksi. Puhelimessa olin tuossa ne muistanut tai ei käynyt edes mielessä, että kuvataan. Komian näköinen nyt, kun oli oikein tai eri kohdasta menneen tämä valtatie, niin näkyy se kaivos nyt aivan eri lailla tuosta. Tästä valtatieltä. On massiivista. Kerkesin minä yhden kuvan ottaa puhelimella, mutta ei siihen saa yhteen kuvaan koko kaivosta, mitä sinne näkyy. Tai se kivikasa, mitä on se sivukivikasa. Ei mahtunut samaan kuvaan, vaikka laajakuvalla otin. On ne valtavia. Tuollahan se on Malmbergetti sitten, mistä ne on siirtänyt niitä taloja tuonne toiselle puolelle kaupunkiin. Transistori jarruttaa sen verran voimakkaasti, että vissiin tulee tänne. Eikö se kierti sakkoriin? Mikä tämä on? Tämä kulukia oli. Oli kyllä jäänyt talvella pulukka jonnekin, niin joutui nyt rengaskärryllä haalaamaan sen kotiin. Tämä se on myös semmonen siltä, että pitää, niin missään tässä menee kaistat, kun ei viivoja, täällä se näkyy. Niska kumarassa ajaa aina tuosta alite, vaikka sen tietää, että se soppii. Se mikä oli se ykköspyörän jyki silloin, niin siihen ei kestänyt yhtään lyvän harjaa, kun se oli. Paljonko se oli? 3-4 senttiä. Mitä se oli korkeampi kuin tämä kärry? Se voi sanoa, että se meni betonia myöten kyllä se kärry. Tää käyvät tuossa lämpölällä vaakaus hommat tekemässä. Tää on lämpövoimala siinä ulkopuolella. No siinä ei. Onko se kunnostettu? Ei, muoviton penki. Ihan oli tuli terätty. On se massiivisen näköinen törmätus. Katsotaan, täällähän on meidän kylän aato. Jäänyt haketta kippaamassa. Tankata ei tarvi, kun ei ole mennyt kvarttitankki. Tuossa on sellin mittari tuossa vieressä. Ja sitten onkohan se skuuksin pumppu taitaa olla tullut. Tienpassi, jos en väärin muista. Se on hyvin, hyvin suuri todennäköisyys on se, että muistan väärin. Kuin se, että se on siellä. Missä mulla on? Tuossa on.
Pirukuna tässä niin kaukana. Vaakahis sattuu vielä pitämään tuota kutiisa. Mitkähän ne oli ne? Mitä teetään? No. Onpa siihen. Siltä havuu. Tänne täällä on niinku valmiina. Valmiina on tuota, tällä kortilla niin tyhjä paino, se on läpi. No, läpi vuoden tuota sama. Kutsunen laakri. Okei. No, pidän kun se heiluu tuota loppa, niin satu sormi. 49 ja mitä minä 900 jotta kiloja vielä panin päälle, niin paljonko se oli netto? 50-150. Se ei heittänyt kuin 150, ei 200 kiloa. Katsotaan, mun pitää ne kärry painaa. Ei se ihan oikeeta nää painoa näytä, kun se vettää tuota. Vettää tämä auto tuota alaspäin. Ei tuu oikea painos. Näihin ei tuu näihin tuo kuorman suorite ei tuu näihin läpi, ne on tuota, mutta niihin on tuota kuitenkin syötetty. Eli kun minä tuohon erään numeroa kirjoitin, niin kun panin sitä alakua, neljä ensimmäistä numeroa kun pistin, niin kun sillä samalla alakunumerolla on muitakin erään numeroita, niin tuli kaikki siihen listaan, ja sitten kun jatkoon neljä viimeistä numeroa kirjoittamaan, niin se sitten hyppäsi tämä erään numero, mikä oli, niin tuota. Lähdetään nyt takaisinpäin. Ruunko tämä vähän ulospäin. Oi, ulospäin kallella. Tuntuu takka puhattu. Siinä on meidän kylä tekemä louhosauto. Se on melko jämäkän näköinen. Jämäkän näköinen laitos. Tämä käy vaan nytten 10, mitä tästä tulee. Se oli 97 sanoo kaveri. On kilometri, eli se on joo, minä kerran jo aie 12 kilometrin päähän tuonne se purkupaikka, niin ei sitä tulisi mitään tuosta tyhjä vaaka hommasta tuota aie tällä mutkalla. Tää tuli isä se tietenkin, mutta se on niin työläs lähteä ajamaan mutka täällä. Tässä sitä on kans tällä kylällä, niin on sitä tätä pientä teollisuutta, niin sitä on riittämiin asti. Ruokakaupat ostaisi ja pelipaikalla, vaikka tässä on niin pienet pihat, että sinne ei. Aamulla aikaiset tai illalla myöhään, siihen voi juuri isolla autolla sopia tuu pihan. Me oltiin silloin täällä, oliko se eka talavihan se taisi olla, kun näillä vanhoilla Mersulla vielä ajoin. Niin, tää oli vielä se vanha Mersu, niin oltiin täällä montako päivää me oltiin. Komennuksella asuttiin tuossa laskettelukeskuksella niissä vuokramökkeissä.
Tuli käytyä tuota kaupassa tuossa. Vielä se on Malmberg. Kannattaa kirjoittaa tuota Googleen, ei Googleen kuin YouTubeen, vaan Malmberget, eikä Malmberget. Bertta E-R-G-E-T, niin sieltä todennäköisesti tulee niitä videoita, kun ne on erikoiskuljetusvideoita tulee, kun ne siirtää niitä kokonaisia taloja. Ja elikkä montakohan kaupungin ossaan ne tuolta siirtivätkään pois, onko se vieläkin kesken se homma tuolta Malmbergetin kaivoksen kuppeista. Nää tuli ne uudet tuonne, kun lähdetään Jokkmokkiin päin, niin sinne tuli ne uudet asuinalueet sitten. Ne taisi olla ihan vain omaa kotitaloja, mitä ne siirtivät osaan. Ja sitten paljon ne rakenti uusia tuonne semmoisia 3-4 kerroksisia niin kuin luhtitaloja. Ja sitten joitain taloja ne siirsivät, mutta ei se niin valtava operaatio ole ollut kuin tuo Kiruna. Että Kirunassa ne siirsivät niitä kirkkoja, mitä kaikkea ne on siirtynyt. Vaan kun se vielä eessä pääsi kirkon siirto sille. On Amerikan toiminta. Tästä me lähdetään tuota Karesuontoa kohti. Karesuonto Kiirune. Siellä on sitten tuota purkautumishommat siellä sitten. Täällä on tosi 2 niitä, vaan niitä 3 niitä on noita purkupaikka. 2 niitä taitaa olla. Mun ei tuossa vissiin tuossa lämpövoimalalla enää. Ne on vissiin ennen aikaa ajanut siinä samalla lailla niin kuin Kiirunassakin, että ne on lämpövoimalalla tuota hakeettanut, mutta se taitaa olla se ääni- ja pölyhomma. Niin. Ne on siirtänyt sitten tänne etäämmälle, niin että tuossa on kohta kääntyy vasemmalle tie tuosta, niin siellä on niinku kierrätyskeskus. Kierrätyskeskus on, niin sinne päiväsaikaan pystyy sinne ajamaan. Se vissi on täynnä nyt, että sinne ei pysty viemään, niin minä vien nyt tuonne samaan paikkaan, mihin tuon meidän toinen auto vei. Se on vaan, onko se joku vanha soraottopaikka vai mikähän se on se kenttä siellä. Koskos, tämä se aina menee kieli sekä koskuus kyllä. Annamme vielä viimeinen vaihe päälle. Siitä ne rullailee mukavasti. Ne on varmasti tuolla kaikki nuo vaarat, mitä näkyy tuossa, niin minä luulen, että ne on niin rautaa täynnä kuin olla ja voi. Ei varmaan lopu Malmin kaivaminen täällä, kun tuosta jos Malmbergetistä alkaa hiipumaan löyökset, niin tuota, siinä varmaan kun siirtyy seuraavaan vaaraan tuohon. Mä meinaan ryöstäytyä ihan tuota hurjaksi tämä vauhti. Pitkä tämä myötä, niin tämä monta kilometriä laskee. No, tämä kuvastaa niin aika hyvin tätä meidän ajoaluehommaa ja toimituspaikkahommaa. Eilen tämä on Oulun venkuorma ja nyt on Jällivaarassa purkamassa. Suhteellisen laaja on tämä reviiri meille, missä toimitaan.
Tässä on tuo Jällivaara lentokenttä on tuon oikealle. Ei hirveän pitkä matka ole keskustaa, että joskus joku haluaa lentämällä tulla. Ei muuta kuin mittari alle vai suikasee tuonne kylälle. Koetaan mennä. Mikä ei jatsikutu, mikä se oli tämä pikkuskeida. Mikä se oli se? Oh, vasta jossa kahtoo sitä tuommoista autoa kaavan pihalla. Tantturako siellä on syömässä tienvarista? Ei kun mikä siellä. Ei se ollut. Paarumin pinta olisi. Yeti. Skoda Yeti, eikö se ollut? Mä saattoi olla tietenkin joku hakkeen kuljetusauto. Ajavat tuolta terminaalista. Sehän näkyy olevan tuota, en minä luke otsikon vaan lukki, että se oli kolarissa, niin sehän Hannukainen maininki aikoo jatkaa sitä operaatiota, että ne saavat sen kaivoksen sinne auki. Se on kyllä jännä, se on kyllä melko kaksinaamasta touhua näillä valittajilla, että tuota. No sehän nyt on selvä asia, että sitä ei kukaan voi sataprosenttisesti luvata, että kaivos on puhas, mutta tuota. Nyt puhutaan vaan siitä lupahommasta, että ja Suomen valtiohan on niin pöliä, että se jakkaa niitä ulkomaalaiset, kun tulee vain, niin joo, ei muuta kuin alkakaa halloa ohi. Sitten nämä samat valittajat valittavat, että kun ulkomaalaiset kävi malmit louhimassa pois ja jättää paskat siivottavaksi tänne. Ja nyt kun kotimainen toimija, eli se on Tapojärvi Oy, eli sehän on satoja työntekijöitä käsittävä firma nykyään, niin kotimainen firma Suomessa niin yrittää saada louhosta auki, niin ei kun, tai kaivosta auki, niin ei kun valiteta. Se on kyllä ihan käsittämätöntä sakkia. Mikään ei kelepä. Se on kuitenkin tuommoinen niin kolarin kokoinen paikka, niin. Se on varmasti semmonen työllistäjä, että elintaso on kyllä kohoaa hiitteensä ihmisillä siellä. Eihän siellä ole mitään muuta, matkailu on ylläksellä. Siellä on halava palakkalaiset orjan palakalla tekee talven töitä, niin se ei kyllä paljon kerrytä verokassa. Siitä ketingit vege. Siinä pitää olla vähän jano, en minä tiedä, se pikkusen matala, niin saa pitunen nostella.
Suomi nostella tuonne ylös, sitten tuli ja vähän matalaksi jäänyt tuolla tuo nokka. En kehdä tuonne keulille ajakka tuota lankas siirtää. Ei kehtaa joka kerta niin olla siivoamassa muitten jälkeen. Joo. Joo, tosiaan se vaihdellaan kytkin remontti, niin tuota minä muutamia paikkoja soittelin tuossa läpi. Vaan ne oli vähän semmosia vähän sen kuulosia, että tuota uskaltaako niihin luottaa, kun eivät oikein osanneet niitä kertoa. Joo, ollaan me tehty muutamia. Sitten kun minä aloin kyselemään kaikkea, minä olen viimeisen viikon aikana kahtonut niin kaikki mahdolliset TSG-videot, mitä YouTubesta löytyy läpi, niin meni vähän vaikean kuuloseksi, kun minä aloin kyselemään, että vaihdatteko te kaikki venttiilit sinne ja solenoidit ja kumpia ne nyt olikaan. Niin kun se siinä korjaussarjassa, mikä tulee siihen mekatroniikkaan, eli hydrauliikkaventtiilipöyttään, niin siinä ei tuu siinä korjaussarjassa, kun ei tuleeko siinä neljä matkassa niitä solenoidia tai venttiiliä, niin se pitää erikseen ostaa vielä se yksi niinkö lisäksi siihen. Niin se oli vastaus vaan, että se laitetaan se korjaussarja siihen, sillä ne on tullut kuntoon. Sinne kuitenkin jää yksi viallinen sitten. Tää vanha, ei välttämättä viallinen, mutta vanha jääpi. Niin se saattaa olla huonolla tuurilla, että se on puolen vuoden päästä sököön sitten. Ja eikö sama operaatio alkaa aukomaan laatikko. Ja sen kun auot, niin siihen on aina laitettava, tilattava sitten jonkunnäköinen korjaussarja. Kun sinne pitää kuitenkin tiivisteitä laittaa sinne väliin, kun se käytetään auki. Niin. Minä osaan kuntoon sen. Ja olen ajanut kokeilu, niin minä sitten teen kiitosvideon tälle kyseessä olevalle firmalle, kenelle minä nyt tai mihin minä nyt päädyin. Täytyy kiilotella tuolla riitaskolle. Siellä oli niinkö... Eikö mitään minä nyt tyhjää onkaan, kun tämä on panna tätä tököttiä. Siellä oli sen kuulosta tuota... Ei tarvinnut isommin kysellä, että mitä meinaa tehdä, kun... Se kyllä sanoi kaikki. Kaikki ne, mitä minä kyselin muilta firmalta niille. Ja se ei hirmu kaukana oo tuossa. Niin. Nyt ei, jos ei tuskin sieltä nyt mitään yllätystä tulle. Toivottavasti ei ainakaan tuu. No se on, mutta se hinta semmoisen sanoo niinkö semmoisen hinnan, että se noin tulee maksamaan se. Sitten se voi olla 200 plus miinus se hinta, mutta euroissa siis. Niin.
49984, eli 16, 150, 166 killaa heitti vaaka. Eikö nyt mene tuosta? No, talteeseen, kun se piti kuti. Niin se hintapolitiikka on semmoinen, että se noin 3,500 euroa kustantaa se. Se. Miksi tänne pohjapuita laitettu? Vai onko ne vyörynyt alastusta? Tuollahan on muitten allahan pohjapuita. Ei siellä, ei se ole laittanut. Eikä niitä hyvän laittaa tuota sinne. Jos ei pohjapuita laita. Eihän ne kuivu tuolta pohjalta ikinä. Niin 3,5 tonnia on se eurossa se laatikon korjaus. Tämä hetkisellä kurssilla niin 40, mitä se oli, 41 000 ruunua tekee se, että se on pikkuisen vajia ruttopalakan verran. Ruttopalakan verran tosiaan, niin siihen tulee tuota se korjaussarja ja se lisäventtiili solenoidi, mikä se olikaan se, mikä lisäksi vielä pitää ostaa siihen korjaussarja ja joku oli lyhyt puumuuna tuossa, hyvää paksua puuta missä tuonne jatkoksi, pannaan pari tuosta. Paksumpaa, eikö ohuvampaa tuonne. Niin siihen tulee niinkö, ei ne jää sinne mekatroniikkaan, kun kaikki mekaaniset osat vai mitä on paikalla. Kaikki sinne tulee öljyputket ja öljyputkia ja suorattimia ja tullut se paineakku tulee, eli mikä itessään tekee se vaihtaa sen vaihteen, eli antaa sen paineen nopeasti sinne. Siellä on ihan, en muista tätä baarimäärää, mikä siinä oli siinä. Siinä paineakussa vaan se kuitenkin on niinkö, sieltä tulee se paine, sieltä sen niinkö kerran, eli miten paineakku nyt toimii, eli sen kerran voima sinne. Sitten kun se tulee se vaihtotapahtuma, niin se sylykäsee sieltä paineella sitten öljyä niille venttiileille, jotka vaihtaa vaihetta. Se on kahden päivän homma, kun sen laittaa. Ja kytkinpaketti tulee, se on niinku valmis. Se tulee niinku, se on vaan bolt on, mutta tuota, se on tosiaan, siinä on se säätöhomma vissiin niin tarkka, että se ei jää tuota puolelle. Tähän pitää keskittää. Mutta semmoista on vakkilaisen elämä ja on. Minkä mä näille tietää, olihan se tievossa, mutta ne on niinkö sanoin, että kyllähän se juilla se melko voimakkaasti. Eihän se muuta kuin säästökuuri. Säästökuurille, että saa pitää vähän puskuria. Riikan driftingireissu pitää kyllä perua, se on. Jos joku tarvii lippuja, niin multa saapisin. En muista sitä hintaa, mikä se oli. Mutta. Mulla on joutilana yksi Riikan driftingilippu, että jos joku tarvii, niin
saapii samalla rahalla, millä minä olen ostanut sen. Se on kuitenkin, vaikka miten sen laskee, niin se on. Sieltä kun pitää tietenkin Latviasta, niin jos henkilöautolla ei lähtee vaikka sinne, sen tietää sen tulijäsmäärän, se on niin valtava että tuossa. No! Mikä lentikiltä joku oks? Oksako se napsahti tullassa? Ala härmä ja puola on aina, mitkä tulee käyttöön nyt. Olis melkein tuo yhdeni voinut tuota liuuttaa lähemmäs, niin ei tarvi erikseen alkaa sitä nostaa. Tuo mikä tipahti noita pohjapuita ottaa se tuolta. Samaan vauhtiin. Mä tätä aapusta, niin pääsen tuota pois, niin saa nähdä tuota, että mille kohdalla se pitää alkaa purkamaan tuo kärry. No, nousee tuo pino samalle tasalle kuin tuo taaempi pino. Tännehän joku tuopi kuitenkin tästä läheltä, niin verukunen painuu jalat tuohon haketta. Niin tää telkää pariin nipun tuojat sitten noita kaloja, mitä on tuossa. Joo, niin jos joku ihmettelee, että miksi en alkanut mitään vaihtolaatikkoa, eli jotta purkulaatikkoa tai tuommoista ottamaan, niin niitä on alkuviikon on selannut tuossa. Niitä on saatavilla vaikka kuin paljon, mutta ne on. Nämä on justi se, josta kolariautosta ne on toimivia, ei niissä ole mitään. Osassa oli, että ne on koekäytetty ja jotta peltikolariautoja, mitä on lunastettu. Niin niistä otettu pois, mutta kun niissä yli kilometri, sitä 150 000, 150 000, 220 000. Ja mistä niistä tietää, onko niihin tehty mitään. Semmoisen kun laitat paikalleen sitten. Ja niin kun ne hintahaarukka oli niissä, niin 15 000 ruunusta tuonne 27-8000 ruunuun. Ruunuja siihen vaihtotyö päälle. Se voi sanoa, se on ainakin yksi työpäivä menee siinä, kun viettuneen verestalle, kun ne jorruilee ja värkkää ja kahvittelee, niin. Kato, jää kun on liian pitkälle. Ja se joku kai vähän ajetu semmosen laatikon, että siitä maksat. Tää on vähän ajettu, että joku 120 000 ajettu laatikko. Ja jos sillä on hintaa, vaikka en muista mikä oli hinta, mutta se oli jossain, minä muistan, että se joku 25 000 ruunun hujakoilla oli semmoisella laatikolla hinta, mille ei ole tehty vielä mitään. Niin sen kun laitat paikalleen, se menee jo väkisin. Ja siihen öljynvaihot, sopeuttamiset sun muut. Niin se menee sen hinta väkisikin yli 30 000 ruun. Niin mitä sulla silloin on? Sulla on käytetty laatikko, mille ei ole mitään tehty. Niin autossa paikallaan. Ja se voi olla, että se menee vuoden, kun ei nuo seiskalaatikot ole oikein hirmu kestäviä
ollut, että ne on sillä vissiin parisaantuhannen, kun Jakolla on se aika yleinen kipukynnys niissä. Niin se on sitten, saattaa olla, että se on vuoden tai kahden päästä on eessä sama homma kuin mikä mulla nyt on. Niin silloin menee taas se 40 000 rahaa siihen operaatioon, plus se laatikon laitto, ostaminen ja laittaminen, niin silloin ollaan karkeasti 70 000 ruunussa jo silloin hinnassa. Niin se on sama tuo minun laatikko, kun se ei äännä mitenkään, eikä se nylykytä eikä mylykytä. Sieltä ei kuulu tosiaan mitään ääniä niin itsessään vaihteistosta. Niin, se on sama mulla 40 000 se korjatakin. Niin siitä tulee nytten laatikko, mikä todennäköisesti kestää seuraavan 10 vuotta tuossa autossa. Se siinä on niinku perusteluna, että miksi minä laitan tuon saman laatikon takaa. Ja kun siinä on kuitenkin kori on hyvässä kunnossa, se on mitä on katsellut niin ja katsastus asemalla viime keväänä katsastuksessa kahtoi, kun nosti nosturilla ylös sen auton. Niin. Kävin kahtelemassa pohjaa, niin se on ruosteeton pohja, se ei siellä ole jälkiä eikä mitään kiven painaamia eikä semmosia. Siinä on kyllä siinä mielessä itselle on pitkäksi aikaa auttoa tuossa. Ja nythän se on pakko pitää jonkun aikaa, kun tuommoisen remontin tekee siitä. Sillä et saa omiin japoon. Niitä on. Päällikön kanssa laskettu tuossa koko alakuviikko, että mikä se on niin semmoinen järkevin vaihtoehto. Ja niitähän on tuolla etelässä, niin niitähän on niitä vaihelaatikko korjaamalta. Niin ja Suomen puoleltakin kahtelin niitä hintoja, niin ne on ruunussa, jos puhutaan, niin ne on 31-2000 kujakolla on ne vaihtolaatikot ilman mekatroniikkaa. Siihen mekatroniikka päälle. En uskalla edes arvata. No arvataan karkeasti. Olisiko se joku 3-4 000 ruunua se mekatroniikan hinta. Uuden, niin se on yli 50 000 se maksaa se. Yrittää tuota jonkunnäköinen kompromissi tehdä. Että se kuulostaa hirveältä tämä, kun se joka paikka on kuivana, kun se nitisee ja natisee. Pysyyköhän nuo tuossa? Oli kyllä semmonen pommi tuli tehty. En kyllä tiedä mitä minne tämä edes näyttää koko kamera. Muutin kuvasuojetta tuohon, että näkkiin on jäljivaarassa nuo tunturit tuosta. Paremmin. Ei muistanut laittaa laajemmalle kuvaukselle. Komiasti se näkyy tuolta
tunturetti. Katsotaan, että on ovea auki ja katsotaan porukalla katsotaan. Oohan se komian näköistä. Tuonne eteenpäin. Paljonko siinä on vartti? No. No, sekö ottaa mukaan niin paljon siihen taempaan pinnan kiinni, että ei. Eikö jää luisti sen lähemmäs, kun vähän aukasi tuolta kohdalla. Pyörähät tuolta, että ne sitten jossain auton kyljessä on. Sehän tuli tuolta kohdalta. Oikean korkuneksi. Oikean korkuiseksi tuli tuolta. Tässä vähän niinku... Tämmönenkin tämä on nyt niinku loppien korkeavalle tämä pinaani. Tässä yrittää mahdollisimman saada niinku pystyjyrkäksi tämä seinämä, että se tulisi jokaisella sitten. Kun se tahtoo olla, kun purkajia on monenlaisia, niin osa on semmoisia, että ne tekee semmoista tämmöistä pitkää loivaa. Ja tämä on kyllä korkea, niin jos siihen loivasti sillä seuraava, kun tulee purkamaan, niin se joutuu siirtämään, jos haluaa, että se pysyy tasallaan tuo pinopäin, niin se joutuu sitten siirtämään autoa, että se saa purettua loppukurma siihen loivan, jos loivan pinon päälle purkaa, niin se joutuu peruuttamaan tuota autoa, että se saa taas laittaa puhtailemaan. Tässä nyt jää aika jyrkästi, että kun siihen ajaa auto sillä, että tukijalat on tuossa nyt suunnilleen pinon päässä tuossa. Tuonne kun nakkaa kärrystä etunipu, siihen päälle takanippu ja autosta sitten tähän väliin, niin se tulee automaattisesti samaan tassaan. Niihin tulee itse kelläkin, niin silmä tottuu sitten ajan myötä. Että ei vain aja tuohon viereen ja minä nakkaan tuohon nopuun. Pikkusen sillä niin ajatuksen kanssa, jos purukkaan. Se helpottaa sitten, että ei tarvitse tuota siirrellä. Oh.
Pietarit ylös. Tuleekaan nyt mihin suunta se tuuli, että jo toiselta puolen pukki. Se on silmät täynnä tuon parkin pölyä, kun vasta tulleen vuottelin. Mä kyllä kerkes pölistä tuossa ennen kuin on tuossa isolla tiellä. Vuotel, ei tämä nyt niin iso homma. Se on hyvä käydä kahtomassa, vaikka ei tarvitsisi puhistaa. Hyvä käydä kahtomassa, kun puraat kuitenkin, varsinkin jos kuivia puita on. Niin, se saattaa äkkiä joku puu olla täällä. Joten niin tässä ei esimerkiksi katkennut vaikka tuonne väliin. On muuten kallista, se on. Paljonkohan liet tänä päivänä? EPS-boksi. En uskalla edes arvata. Yhden kerran vaihan omaan kärryyn silloin. Ei sitä ihan 10 vuotta aikaa. Se oli muistaakseni 11 000 ruun. 11 kiloa oli se. No se oli kyllä Scanian kaatuna. Se oli se Scanian korjaamo siinä kämpän vieressä, niin sinne vei vaihettavaksi lauantaa päivänä laittavat sen, kun niillä oli lyhyet aukioloajat sillä syksyllä aina välillä niin lauantainakin. Niin. Poitsut näppäsi siihen uuden EPS-boksiin. Semmonen oli tämä operaatio tähän asti. Selviytty tuolta purkuhommilta. Dunderbana Folkraseen jokkis rataosin. Täällä sitä kans kuuluu puhetta, että on aika vilikas on tuo maasiirtoliikenne täällä. Kuuluvat Noldrettit vuota ja Otta Sextonia lastaava siellä. No, siinä on jokkisen rata. Nyt minä tuun täältä nyt, niin äitikin tuohon. Ei se pää vielä tämä ole täällä, kun se taittaa tuonne vielä jatko kilometrin tolokulla tuon kivikasaan tuon. Ois se kyllä mahtaa Piru tosiaan ottaa ihan asiaksi, että käyvät tuolla turistikierroksilta. Näkis sen kuopan laajuun, että kuin se on valta. Melko massiivi. Siinä oli yksi kippiauto justiinsa kippaamassa tuota. Kivää silloin, kun minä tulin tuolta. Vaikka se on korkea se penkka, niin on se iso se autokin. Voi kauhean.
Eikö ne ole jotta 3,5 tonnia, mitä ne ottaa tavaraa? 300 tonnia, kun ne ottaa tavaraa kyyttiin. Vai onko se kokonaispaino se 3,5 tonnia? Ne ottaa kuitenkin 100 tonnia se on. Googlettakaapa ja YouTubettakaapa aitikki puuliiden, niin tulee video. Sieltä tulee pirssi, tuleeko toisesta suunnasta, tuleepa tietä. Pannaanpa iso pykälä silmään. Kommeasti kuohuu koski tuolla. Oliko tämä se tytteli? Ajoiko se Scanialla se yksi tytteli? Eikö tämä oli vanha? Guppe. Guppe ajoi tällä. Ei ollut. Ei ollut naispuoli. On sitä julumasti, on vettä liikenteessä. Niin on todennäköisesti eilen Lapin kanssa olevat, ei pitäisi tornia jossa olla samalla, niin tullut vaikka viime vuonna. Toivottavasti ei olisikaan. Siitä on mitään muuta kuin haittaa vaan. Haittaa vaan koko tuluvan hommasta. No mulle ei oo mitään, mulla on niin korkean penkan päällä se talo siellä, että sinne ei vesi tuu. Sitten se on just jo maailmanloppu on kyseessä, jos sinne vesi tuu. Kyllä se nousee siitä ojaa myöten, mutta ei se tota, siinä on semmonen veto-oja sinne tornion väällä, niin, se nousi aika korkealle siinä ojassa, mutta tota, tuot. Ei se pihalle asti kuitenkaan tullut. Ja kun se oli ennätystuluva 50 vuotta, niin se oli hyvä mittapuu. Ei tarvi hättää. No, sillä on hävittäjä lentänyt, kun on jättövanaatu. Se on vielä ei tuolla nauhoissa. Onko se niin ne vielä, kun saattaa se tietenkin olla eri tuskinen yhdellä kuin yhdellä kivin alla. Control platsillakaan ei oo. Siinä on tuossa tuolla vasemmalla puolella, niin elikkä pohjoisen päin meni, siinä on kiinteä vaaka tuossa. Se ei se vissiin, se on piru kyllä niin lyhyt, ei taida nuppi tai kärry. Se mahtaa olla sillä, että akselit kerrallaan ja teli kerrallaan aija siihen. No käänny nyt, ettei tarvi jarruttaa. Se on jännä, että ne muualta aijaa tuota kivää tuonne, vaikka sillä on kivää. Saakeli kilometri tolokulla on kivivuorta tuu, niin silti sinne ajetaan kivää lisää tuu. Totta, ne ei saako ne murskata sitten noita sivukivikasoja, en tiiä. Tunnustaa vähän käsittämättä. Mä opetan käjeistä pois, katsotaan saadaanko me tuosta minkään näköistä maisema. Ei siitä hirveitä saa. Tuoltako Spiru saanut sieltä, mikä se oli se vaara tuossa. Niin. Sieltäkö olisi saanut, olisi mahtavaa kuvaa tullut. Nyt yrittää seuraavalla kerralla, jos en tiedä miltä milloin tänne tulee. Eihän se siitä sen näkymä muutu minnekään. Joo, niin kuin minä yhdellä videolla tosiaan, ja minä taisin kirjoittaa sitten, kun minä jälkeenpäin saan tietää sen, niin tämä on jo, tämä ei riista-aita ole, kun tämä on ihan kaivoksen takki, eli kaivosalue alkaa tuosta aijan takkaan, ja se on 2 kilometriä se suojavyöhyke pitää olla. Niin
tuossa ajoi, tuossa tulee nuo puomit ja kun niitä räjäytyksiä tekee, niin se on jo ihan louhivat täältä tienlaijalta, niin tuota kimme. Tää ovat louhinne, mietin, että sen enää näkynyt sitä valotaulukärryä tuossa, että milloin on seuraava räjäytys, mutta onko ne jotta testejä tuosta tehnyt, mutta ne on kuitenkin niin louhineet, että siinä on melkoinen kuoppa tuossa metään takana. Sillä niitä oli niitä tumppereita tuossa tienlaijassa. Onko tämä vähän semmonen niin satelliittikaivos, miksi ne sanoo sitä, eli se on niin kauempana itsessään siitä tuotantopaikasta, mutta ne sitten siirretään sen tavaraa sinne. Bennys, siinä on Bennyksellä on vesitumperi, kastelee tiet. Näkyy taustalla peilissä tuo maisema, on se jyhkeän näkö. Jyhkeän näköinen, joo. Tämän takana kat ne on louhineet, kun tähän on tämä penkka tullut. Siinä ne on pintamaita. Siellähän on poravaa. Ei, kun sinne tulee muuten rakennuksia tekevät. Niin on pakko ne tietenkin, jotta tulee jotain kulettimia tai jotain, en tiedä. Paalutuskoneita näkyy olevan. Pintamaat on kuorittu tuommoiseksi aumoksi. Oh, nytpä se ei enää tuota, tässä enää ole, kun ne tulee nämä toiset puomittelä vastaan. Se varmaan on tosiaan ne tuosta louhineet silläämmäksi tuota, se oli melkoinen kumpare tuossa aikaisemmin. Ne on louhineet siihen vähän niinkö tasaa maata, että saapi rakenne. Semmotti. Tämä aika mulla tuota soittelemaan ja kyselemään, että mitä minä tein, kun ei tuossa, mistä minä otin äskettä, niin siinä ei määrät täsmänneet, että miksi se tosiaan oli väärin laitettu. Nää ei saa palluun kuormaa. Täällä aika tuota hunteeraamaan.